vain uhan alla, tsaari suulla sulavalla, kääntyi puoleen loihtian, viisaan tähdist lukijan. Hänet luokseen kutsui tsaari, siellä vakaa vanha vaari, otti pian säkistään, kultakukon, helttapään. Tsaari isä, sanoi ukko, ota sinä tämä kukko, pane salkoon seisomaan, rajojasi valvomaan. Jos on rauha valtiossa, seisoo kukko asennossa. Mut jos vaaraa jostakin, uhkaa vaikka pieninkin, tahi tykit alkaa paukkaa, tahi ratsulaumat laukkaa, tämän kukon kultaisen kohoo heltta punainen. Kaulaa kurkottaen ääntää, uhkan puoleen päänsä kääntää. Tsaari kiittää loihtiaa, hälle kultaa tarjoaa. Tästä palveluksestasi virkkaa tsaari lausumasi, vaikka minkä toiveesi. Täytän niin kuin omani.